Se olisi Jarno taas, moro. Tänään meillä olisi ohjelma, poistetaan toi Speedo Healeri tästä koneesta ja laitetaan toi My Genius kiinni siihen. Jos kiinnostaa, niin voidaan siitä tehdä pientä videopätkää. Laittakaa kommenttiin, että onko se tarpeellista. My Genius-laitteitahan saa meiltä. Ja tää käytetty Healtek tulee, Speedo Healeri tulee halvalla myyntiin, kunhan se saadaan irti. Ja laittakaa ihmeessä siitäkin kommenttiin, jos kiinnostaa, niin ootte sitten kärkisijoilla heti kun se saadaan irti ja se on myynnissä. Mutta tosiaan, ei muuta kuin kommenttia, tehdäänkö how to do video tästä laitteesta Polarikseen. Ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa.